juuri on Rossi ottelusta kannattaa seurata etenkin tutkapari ja Mikko Haavisto Kai Jyrkiä. Todella kovaa vääntöä olemassa. Pidä vaan, käy toinen. 3-2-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 3-2
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
vaan koppiroope. Näin on saatu päätökseen miesten pronssiottelu, jonka voitti Kova Bunna lukemin 85. Ja siellä Kova Bunnalle laitetaan jo mitalit kaulaan ja tytöt antaa poskisuudelmia. Hieno taistelu, kiitos Kova Bunnalle ja Parrulle.